asento. Mulla on pari sanaa ajattelemisen sietämättömästä helppoudesta. Kuvitellaan vaikkapa ankka, se vaapuu ja se munii. Mitä eroa sillä on joutseneen tuohon soidemme herkkään laulajaan, joka laulani laulaa äänellään. Kuulitko äänen, kun joku olisi kuiskannut korvasi? Tuulen henkeys niskassasi vavahdutti sisintäsi. Muistako menneestä kosketti sydäntäsi? Vaiko aamukaste paljaita jalkojasi? Karkain sain huomiosi. Syöksytäänpä myrskyn silmään ajatusten kotiin. Aivolohkon ytimeen, hermokeskukseen. Sinne missä paha mieli voipi ottaa vallan. Tai hyvä tuuli kääntää mielialan vallan. Siellä mun on hyvä olla ajatusten kanssa. Yhdessä me pohditaan kuinka asiat on maassa. Tunteitakin tutkitaan, analysoidaan tarkkaan. Miltä musta tuntuu ja onko fiilis kohdillaan. Sisintäni kohtaamatta selviän tästä elämästä enempiä koittamatta. Onko ajalla väliä, kun olen välähdys ikuisuudessa? Tämän pienen hetken ristin elämäkseni todellisuudessa. Lopun ajan käytän itseni viihdyttämiseen. Maallisesta vaelluksesta nauttimiseen. Maailmankaikkeus on vain pisaran universumin meressä. Silti minulla on huominen päivä edessä. Aurinko nousee taivaallemme ja kulkee ohitsemme. Atomin voi halkaista ja teräksen voi karkasta. Kuinka ihminen voi itsekseen, jos se ketään kiinnostaa? Kirjoitan sanatonta runoa, riimejä kaihtamatta. Maalaan taivaan rantaa pensseliin koskematta. Katselen